asuipa kerran erässä kaukaisessa maassa tyttö nimeltä Roosa. Eräänä aamuna Roosa heräsi ja nousi ylös sängystä. Hän meni katsomaan, miltä ulkona näytti. Olipa siellä ihana kesäpäivä. Roosa päätti lähteä kävelylle. Samaan aikaan hirveä lohikäärme kierteli metsästämässä. Se lähestyi pientä Roosaa. Ja niin karmea lohikäärme vei Roosan kaamean luolaansa vangiksi. Roosalle tuli kova nälkä, mutta lohikäärmeltä hän sai ruuaksi vain mädän omenan. Au. Olikohan se omena huono? Au. Sitten lohikäärme lähti metsästämään ja jätti Roosan yksin luolaansa. Siellä lohikäärme törmäsi metsän mustaan pahaan noitaan. Tuhma lohikäärme, sinun pitää olla kiltti ja kohdella Roosaa kohteliasti. Mutta minä en osaa. Ja niin lohikäärme palasi kotiin miettien noidan sanoja. Sinä kyllä käyttäydyt tosi huonosti. Anna kun minä opetan sinua. Toista perässäni. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Ole hyvä. Anteeksi. Anteeksi. Näin silitetään. Näin halitaan. Roosa jatkoi lohikäärmeen opettamista ja pian he alkoivat leikkiä yhdessä. Vaikka Roosan vanhemmat ensin alkuun vähän pelästyivätkin, niin pian he huomasivat, että lohikäärme olikin kiltti. Päivää, herra lohikäärme. Päivää, herra lohikäärme. Hauska tavata.
Ja niin, Roosan ansiosta lohikäärme oppi käyttäytymään ja Roosa sai myös uuden ystävän. Loppukohtaa, en miettä, jotos. Kyllä. Paljon minulta pois se. Tikka. Tikka.